Tervetuloa vielä tänne HJK IFK Stadin Derbyn tiedotustilaisuuteen, lehdistilaisuuteen ottelun jälkeen. Paikalla Jani Honkavaara, Mika Lehko, se on joukkueen päävalmentaja. Aloitetaan IFK:n päävalmentajasta. Jani Honkavaara, 1-1 tulos, se on varmaan teille ihan hyvä lähtökohti ajatellen. Oliko tyytyväinen joukkueen pelaamisen tänään? No, eka puoli aika ihan hyvä, toinen puoli aika ei ollut meiltä hirveän hyvä, että kyllä HJK vei toista jaksoa ihan selvästi, että meidän pallollinen pelaaminen katosi toisella jaksolla ihan totaalisesti, mutta saatiin sitten joitakin hyviä hyökkäyksiä ja sitten tämmöinen erikoistilanne maali, mutta tosiaan tulos meille tosi hyvä ja mutta jäi parannettava. Lopussa taas tulitte rinnalle niin kuin monta kertaa tällä kaudella aikaisemmin, mistä toi oikein kumpua? Se kun tietäisi, mutta kyllähän me vähän saatiin, kun me nostettiin painopistettä, että HJK sai kyllä hyviä hyökkäyksiä ja kyllähän me vähän riskeerattiinkin monissa tilanteissa, mutta toi nyt maali oli vähän samanlainen ehkä kuin HJK-maali, että tuommoinen erikoistilanteen jälkeinen, niin siinä oli vaan taivaan merkit kohdallaan, mutta henkisesti vahva joukkue, että sillä lailla ei lamaannuttu, vaikka HJK vei peliä aika kivasti, niin pystyttiin niin tuon verran vastaamaan. Mika Lehko, sua toiselle puolelle hyvä startti 1-0 siinä, mutta ei saatu sitä toista maalia. Mistä se johtui? Miksei HJK pystynyt tänään ottamaan sitä voittoa? Meidän viikko selkeästi oli aika onnistunut takana. Kyllä me tehtiin pieniä muutoksia meidän puolustamiseen ja muuta, niin mun mielestä peli oli aika erinäköinen kuin edellisellä kerralla Turussa. Ja pystyttiin ekapuolen jälkeen vielä selkeästi parantamaan esitystä ja menemään 1-0 johtoon. Ja ehkä ei ollut ensimmäinen kerta tällä kaudella sitten johtoasemassa, ei pystytä niin kuin hallitsemaan pallon kontrollin kautta niin kuin, pitämään vastusta ehkä vähän kauempana meidän maalista. Ja jos me hyökätään nopeita hyökkäyksiä, vastahyökkäyksiä, niin viedään ne niin kuin loppuun asti. Että siinä on kaksi asiaa, mitkä jää siinä. Oli ratkaisevaa, että mihin me ei pystytty, jotta se 3 pistettä olisi meille tullut, mutta kautta on vähän vielä jäljellä ja pelejä jäljellä, oppia sekin asia.